Siellä olisi tosiaan SMX:n takavanteet nyt valmiina noudettavissa. Mä käyn nyt Benkun kanssa hakeen ne tosta. Ja katsotaan, että miltä ne näyttää renkaan päällä. Ja taisiks mä mahdollisesti niitä sovitettu tässä tänään tai huomenna. Mä veikkaan, että huomisen puolelle menee, kun kello on niin paljon. Käydään outaan ne tosta vierestä. Nyt olisi renkaat päällä, 195-set, 40 profiililla, 17-tuumaset. Tältä se näyttää, pientä venyy siinä nyt on. Et ei kauhean paha. Sitten ensi viikolla pitäisi tulla kaksi kappaletta sitten eteen ja sitten niihin vielä renkaat päälle ja sitten mahdollisesti kesävanteet alle. Tällaista pientä hahmotusta, että miltä se voisi näyttää. Mä oon nyt viemässä tota valkoista odusseita. Huoltoa siihen vaihdetaan kaikki jarrupalaat, sisämmät raidetangon päät ja yksi hullompi raidetangon pää. Apulaite hihna ja sitten tiputtaa tota autoa samalla alas. Se on tällä hetkellä on suht korkea. Siinä on BC-säädettävä alusta, niin tiputetaan se sitten alaspäin. Sitten näkee kans vähän, että minkälainen siitä tulee, kun se on kentässä jollain määrin. Nyt on Honda tiputettu huoltoon. Siltä se nyt näyttää. Kyllä se paremmalta näyttää, mitä se tuossa aikaisemmin oli. Hyvin on kaaren linjassa noin vanteet ja renkaat. Mun mielestä ainakin suunta on parempi. Jos tuosta haluaisi vielä tiputtaa, sit pitäisi hommaa vielä lyhkäsemmät iskarit sinne, että sen saisi alaspäin. Mut joo, mä vien tän nyt muutoskatsastukseen ja sit sen jälkeen saa sen sitten asiakkaalle luovutettua. Nyt on alusta muutoskatsastettu ja nyt mä menen takas talolle päin ja asiakas tulee sitten noutaa autoa. Siinä se nyt on. Se on nyt vähän niinku jouluna olis. Ei oo ihan niin matalalla kuin olisit halunnut, mut. Se ei oo välttämättä, mut se on hyvä lähteä tolleen rauhassa korkealta ja katsoa sitten miten laittaa alemmas. Joo. Opettelee tolla vaikka niin. Katotaan tosta. Postipate just tiputti mulle paketin. Varmaan Jimmy Skarake lähettämä. Kyllä vaan, kyllä vaan. Katsotaan, mitä sitä löytyy. Kaiken näköistä. Siinä on Honda LED-polttimot ajovaloihin, silikoniletku. Tosiaan siis tuohon Brevikseen nyt tulee vapaavirtaus suodatin. Tässä on se silikoniletku siihen. Sitten tässä on putki sen kumiputken tilalle. Sitten meillä on tässä tota kiristimiä 3 kappaletta. Tässä on itse suodatin. Tässä on tota Inkalle E91 avaimen perä. Nice. Pari JDM-aiheista tarraa. Isketään nää kans kiinni. Nää herkut, mitkä tota Jimi sillä videolla heitti tohon mukaan. Iso kiitos. Tossa se suodatin. Tohon tulee toi putki väliin. Siinä on klemmari, silikoniletku mutkalla. Ja siellä on klemmari sit kaasuläppään. Isketään tää sit vakioputsari tilalle. Tännehän tulee sitten anturi. Mä teen sinne reijän, niin saadaan se sitten vielä kiinni. Katsotaan se myöhemmin, kun asennetaan Previkseen. Äsken tuli asiakas ja nappas vaan mukaan tän kuben tästä. Ja siihen tulee kans sitten kesävannetta alle. Ja alustasarja siinä on nyt alla. BC:n alusta. Tässä on tää E91 avaimenperä, minkä mä ehdin jo Inkalle antaa. Tommonen. On se hieno. Uusi päivä. Tänään lauantai. Heitin Benkun taas tonne Inkan äitin luoksi, koska Inkalla oli taas yövuoro. Tänään on yksi El Grandin luovutus. Oli meille tullut tossa aikaisemmin ihan yksittäin. Se, joka tulee Mikkelistä tänään hakee sen, mä luovutan. Ja katsoo, mitä pöhinää tossa muuten sitten on tänään. Mä en eilen millään ehtinyt kokeilla niitä takavanteita tähän SMX:ään. Mä ajattelin, että jos mä tänään saisin testattua ne, heitän alle ja katsotaan, miten ne istuu sinne. Tuolta se nyt näyttää tuossa takana. Kyllä mä sanoin, että nämä, mitkä oli tuohon eteen tarkoitettu, aika passelit tähän taakse. Ei mun mielestä kauhean pahan näköinen jopa tuossa korkeudessa. Tuosta kun sais vähän vielä tiputettua. Sellainen se toiselta puolelta se on vielä tän näköinen. Mut joo, miten dikkaan. Ensi viikolla kun tulee sitten eteen vanteet, renkaat on autotekillä valmiina, niin heitetään sitten heti renkaat päälle ja sit mä heitän kesätassut alle. Tässä tää El Grandi, joka menee asiakkaalle. Semmonen laitos se. Tän Toyota Crown Estatein asiakas osti eilen. Se valmistellaan sitten ja siihen tulee myös BC Racingin alustasarja alle. Se lähtee sitä heti sitten rumballe. Kaldina sai eilen vähän myllyä pintaa ja vannetta alle. Katsotaan ihan pikaseen, että mitä kaikkea meille eilen tossa tuli. Siinä on Skyline 370 GT. On kyllä hieno laitos. Sitten tuli manuaali Altezza RS200.
Siinä on kyllä vähän laitettavaa. Sitten meille tuli tämmönen IS350, on maukas peli. Sitten löytyy tällas Grand Hiace, tää on asiakkaalle jo myyty. Sitten tuli Toyota Chaseri, tää on vapariautomaatti, yksi Jeetset GE. 60 tonnia ajettu Grade 4:lla huudettu huutokaupasta. Sitten tulee vielä Toyota Velfire meille myöhemmin, varmaan ensi viikon alkupuolella. Ja sitten GS Hybridi Lexus. Mä nyt sovitin tuohon tuota vapaavirtaussuodatinta. Siinä on se silikoniletku. Sitä mä joudun tuosta vähän lyhentämään, että mä saan ton mutkan sopivasti tänne kulmaan. Tänne tulee tosiaan kiristin, tohon tulee kiristin ja sit kiristin tänne. Ja noin kaikki kiinni. Ja sit mä ajattelin, että tänne teen vielä semmosen tuen, mikä pitää sitten täältä päästä tota paikoillaan. Mutta tosi yksinkertainen asentaa. Ja sit siihen putkeen mä poraan sen reijän. Sinne tulee tosiaan sitten tää anturi kiinni. Siihen tulee semmonen kumitulppa, mihin se uppoo sitten. Semmonen. Ja jos joku kysyy, mistä näitä saa, Jimmy's Garage, sieltä löytyy. Kyllä mä sanoin, että soundit muuttui ihan täysin. Mä en väitä, että tässä olisi mitään voimaa, tässä 200 hevosvoimaa, jos joku vielä sitä miettii. Äänimaailma ihan eri luokkaa, vaikkei siis kauheasti mitään niinku tapahtunut. Et siellä on ihan vaan vapaasti virtaava suodatin. Ja mä haluan kyllä päästä testaa sitten, kun tää auto on valmis, että miltä ne soundit sitten kuulostaa tuolla tien päällä. Ehkä mä nyt vaan vähän liian innostuin tästä. Mitä mä tässä äsken kamerasta yritin kuunnella, niin ei sitä oikeasti saa millään tavalla esille, mitä tossa livenä. Sitten mä voisin heittää Hondaa nää kiinni. Saadaan sitten sävy valoa näkymään. Mut tää ei oo mikään ihmeellisempi homma. Vanhaa poltinta pois. Tosiaan isketään nää. Pitää vielä pimeäs katsoa, että miten hyvin se näkyy eteenpäin. Tänne mitkä mulla oli aikaisemmin, niin se oikeasti näytti tyyli pari metriä eteenpäin. Anna sitä jättää. Ihana. Vau. Vau. Hieno. Vau. Ihana. Vau. Ihana. Hyvän näköinen palautta. Thanks. Mut ei siinä. Joo, jatkaa. Kiitos samaan vaan näin. NYT. Nyt. Tässä setissä oli nyt vähän kaiken näköistä. Toivottavasti tykkäsit. Mä huomasin, että teitä oli tullut 10 000 täyteen. Mä haluan erityisen paljon kiittää kaikkia seuraajia, vanhoja sekä uusia. Kaikille uusille seuraajille, tervetuloa mun kanavalle. Toivottavasti tuutte dikkaamaan jatkossakin meikän meiningistä. Ei siinä. Tämä video oli tällä kertaa tällainen ja me nähdään taas ensi videolla, jota se on tältä erää. Moro!